kansalaiset, täällä Suomessa on uusi uhkaava järkyttävä päihde, joka on vanha päihde, jota on nyt Suomesta hävittää jo aikaa, joka on lakikin meinattu. Se ei ole viina, se ei ole tupakka, eikä se ole kannabis eikä heroiini, vaan tämä päihde on tuettu niin uhkaavaksi Suomen kansalaisille, että sitä enää laivoiltakin saa. Tämä on hirvittävä myrkky. Katsokaa tätä, katsokaa tätä. Lakupiippu, kielletty hedelmä. Katsokaa, kielletty hedelmä. Oi mikä aine. Lakupiippu, lakupiippu, kattokaa mikä myrkyllinen. Oho, tämmöinen kielletty hedelmä, huhhuh. Katsokaa, tämä minun ystäväni, tämä kuvaa tämän hetki kun minä nautin tätä kauheata tuohon, katsokaa. Nämä aromit sekoitaan minun pääni! Katsokaa. Ei mun kauhea. Lakupojat potki. Nyt ymmärrät, miksi lakupiippu pitää olla kielletty. Se oli pojat piippu. Näkemisiin. Moi moi.